Mikä sen hienompaa kuin julistaa rauhaa Jerusalemille? Se on nimittäin täydellisesti Jumalan tahdon mukainen toivomus, rokous ja ennen muuta, kun se sitten vielä realisoituu teoiksi, niin silloin olemme varmasti osaltamme toimineet Jumalan tahdon mukaisesti. Tänään tuo kaupunki on kaikkea muuta kuin rauhan kaupunki. Väkivaltaisuudet tuolla alueella, etenkin mitkä liittyvät Jerusalemiin, ne ovat olleet kaikkein voimakkaimpia tämän alkuvuoden aikana. Näin lyhyellä periodilla 15 israelaista on saanut surmansa vain muutamien viikkojen aikana ja yli 50 palestinalaista. Toisten mielestä tämä suhdeluku on väärin. Se on aivan luonnollista. Joka tapauksessa kaikki haluavat tavalla tai toisella tuon kaupungin itselleen. Se on kuitenkin Jumalalle äärettömän tärkeä paikka. Melkein tekisi mieli sanoa, että me luemme sen aivan liian nopeasti, kun me luemme Raamatusta Jerusalemiin liittyviä Jumalan lupauksia. Ja kuitenkin tuo kaupunki sellaisenaan, vaikka sen ei pitäisi olla mitenkään erityinen metropoli, ei se ole mikään tällainen yleinen kaupan ja teollisuuden keskus, ei siellä ole satama eikä kunnon lentokenttääkään. Se on huonojen kulkuyhteyksien päässä. Ja kuitenkin tuo kaupunki on tämän maapallon kaikkein tärkein paikka. Se on enemmän otsikoissa kuin New York ja Moskova ja Pariisi ja Lontoa yhteensä. Aina sattuu ja tapahtuu ja keskipisteenä Jerusalem. Se oli myös keskipisteenä tässä tragediassa, joka muutamia viikkoja sitten tapahtui tuolla Turkin ja Syyrian alueella, jossa kaiketi noin 50 000 ihmistä on jo menehtynyt ja tarkoittaa sitä, että 100 000 ihmiset surevat menetettyjä omaisiaan kotejaan. Jälleenrakennus on kutakuinkin kuvaamattoman vaikea tapahtuma. Kuitenkin tuohonkin liittyy tietynlainen episodi myös, joka liittyy Jerusalemiin, nimittäin samaan aikaan nuo jälkijäristykset, ne osuivat tuon koko Levantin alueelle, eli aina tuon lähes Negeviin saakka. Ja erään niiden seurauksena kalliomoskeja, joka on tuolla se kultakupollinen rakennus tuolla Temppelivuoren lailla, sen yläreunaa kiertävät tällaiset suuret mosaiikkilaatat, jotka aikanaan Turkin sulttaani Suleiman Suuri 1500-luvun loppupuolella sinne kirjoitutti ja asennutti. Ja niiden arabiankielinen teksti, jos te olette käyneet tuolla alueella ja hallitsette arabiaa, te luette sieltä, että siinä on kristin uskon vastaisia kirjoituksia, jotka on otettu Koranista ja Sunnasta, siis Muhammedin perintöopista. Ja siellä erässä niissä lukee, että tekstit ovat tämän suuruisia. Kristityt ovat monijumalaisia, vääräuskoisia. Profeetta Isa, siis Jeesus, ei ole Allahin poika. Ja siinä luki tällaisia erilaisia Mariaan liittyviä lauseita, jotka kaikki olivat kristinuskon vastaisia. Ja melko lailla Jumalan huumorintaju osoittaa, että nuon jälkijäristyksen eräänä seurauksena kaikki nuo laatat putosivat kalliomoskeen vierellä olevalle kivetykselle ja menivät rikki. Evankeliumin sanomassa on kuitenkin se voima. Se on jotakin sellaista, olen sen tässä vuosikymmenien saatossa monesti huomannut, että tavalla tai toisella Jumala kuitenkin pitää aina tästä omasta ilmoituksestaan ja sanomastaan huolen. Väliin siinä tulee sellaisia puolikoomisiakin tapahtumia. Myös hän pitää omasta kansastaan huolen, vaikka se ei itse aina sitä ehkä ansaitsekaan. Eräs tällainen mieleenpainuva tapahtuma, joka voisi rinnastaa tähän,
voi olla, että mä taas kertaan asioita, mitä olen aikaisemminkin joskus teille puhunut, niin kuitenkin tuossa muutamia vuosia sitten, kun meidän pieni kustannusliikkeemme lähetti tuon englanninkielisen kirjan, siis tuosta Miksi tästä ei puhuta -kirjasta, se englanninkielinen Myths and Facts, myytit ja faktat, se lähetettiin tuonne UNESCOon sen seurauksena, kun UNESCO alkoi muuttaa tunnettua historiaa islamilaiseksi historiaksi. Eli UNESCOssa tehtiin päätöslauselma, että juutalaiset eivät ole koskaan asunut tuolla alueella. Jerusalem ei ole siis koskaan ollut juutalaisille mikään merkittävä kaupunki. Se on aina ollut islamilainen kaupunki. Ja tämä meni UNESCOssa, siis YK:n tiede- ja kulttuuri- ja opetusjärjestössä läpi vähemmistöäänin. Ja se sai silloin allekirjoittaneen ja monet muut kristityt, jotka iskivät vähän niin kuin nyrkkiä pöytään, niin saivat aikaan sen, että me lähetimme tuonne UNESCOon 1040 noita kirjoja jokaiselle UNESCOn päämajan henkilökunnan jäsenelle henkilökohtaisesti, ja siinä oli saatekirjelmät oli mukana, missä selvitettiin sitten tuon heidän UNESCOn päätöslauselman osoitettiin täysin vääräksi jopa islamin oman historian kirjoituksen ja nykyhistorian valossa. Ja tiedän, että sai siellä jonkun verran hämminkiä aikaan, ja siitä noin, tämä tapahtui helmikuussa, nyt en muista mikä vuosi sattui olemaan, kuitenkin siitä puoli vuotta eteenpäin, niin UNESCOn silloinen pääjohtaja rouva Irina Bokova, joka vastusti tuota UNESCOn päätöslauselmaa, niin hänen virkakautensa päättyi. Ja häntä haastateltiin BBC:ssä, eli tuossa englantilaisessa, oikeastaan yhdessä maailman vanhimmista mediayhtiöistä, haastateltiin radiossa, joka siis meni englanninkielisenä ympäri maailmaa. Ja siinä haastattelija oli kysynyt rouva Bokovalta, että miten te uskotte nyt, että UNESCOn toiminta tähän Israel-vastaisuuteen lähtee etenemään, kun te, jotka olitte Israel-myönteinen, nyt lopetatte virkakautenne. Ja siinä hän mainitsi siinä haastatteluyhteydessä, että tämä suomalaisten kristittyjen pieni joukko oli lähettänyt sinne tämän kirjelmän sen mukana, ja se oli saanut aika paljon hemminkiä aikaan UNESCOn sisällä. No, hän sanoi, että hän uskoo, että tilanteet kyllä paranee aika huomattavasti, kun tulee uusi UNESCOn pääjohtaja. Ja silloin tilanne oli sellainen, että UNESCOn seuraavaksi pääjohtajaksi piti tulla Qatarin emirikunnan prinssi. Mutta elokuussa, kun tuo päätös piti tehdä, tämä kaveri oli sotkeutunut Iranin kanssa tällaiseen vehkeilyyn koko arabimaailmaa vastaan, tai sunnalaista arabimaailmaa vastaan. Ja Saudi-Arabia ilmoitti, että he eivät tue tuon emirin tai prinssin valintaa. Ja niinpä seuraavaksi tuli sitten hänen toiseksi eniten ääniä saanut henkilö tuli valituksi, ja hän oli Ranskan entinen kulttuuriministeri rouva Azoulay. Ja minusta Jumalan huumorintaju osoittaa se, että hän onkin juutalainen. Niin UNESCO saikin nyt yhtäkkiä juutalaisen pääjohtajan, joka varmastikin teki kaikkensa estääkseen tällaiset täysin historiallisesti vääräksi todistettujen päätöslauselmien aikaansaaminen. Tuo Qatarin prinssi olisi kyllä ajanut iranilaista ja islamilaista agendaa vielä voimakkaammin eteenpäin kuin rouva Azoulay olisi tehnytkään, tai nyt siellä asetelmat ovat kunnossa. Ja Jumalalla tämä Jerusalem-kysymys, niin se ei ole mikä tahansa asia. Kun aloin tekemään sellaista pientä koostetta tästä Jumalan Jerusalemiin liittyvistä mielipiteistä, kannanotoista, jotka hän soisi ja tarkoittaa myös meidän kaikkien lukevan,
yhtäkkiä me havaitsinkin, että tässä on kysymyksessä jostain paljon, paljon suuremmasta kokonaisuudesta. Tässä on kysymys siitä, miten me kristityt ymmärrämme nämä asiat ja kuinka vakavasti me otamme sen, mitä Jumala on meille sanassaan kirjoittanut. Joku sanoi mulle, että ei sulla mitään lonttilappuja. Kyllä mulla on lonttilappuja, mä kirjoitan aina raamatupaikat valmiiksi, ettei mun tarvitse hakea niitä raamatusta. Psalmi 2, jae 6. Minä olen asettanut kuninkaani Sioniin, pyhälle vuorelleni. Nyt hän puhuu Messiasta. Nyt hän puhuu jostain sellaisesta tulevasta, josta Jesaja mainitsi jo toisessa luvussaan, kun hän mainitsee, että Sionin vuori on nouseva kaikista vuorista korkeimmalle, kukkuloista korkeimmalle, ja kaikki kansat virtaavat sinne. Sillä Sionista lähtee laki, Jerusalemista Herran sana. Siis tällainen asetelma jo psalmin kirjoittajan toimesta katsoo vähintään kolme vuosituhatta eteenpäin. Jumala on siis päättänyt jo aikojen alusta, että aikanaan hänen poikansa Messias Jeesus Kristus tulee olemaan hänen pyhällä vuorellaan kuninkaana. Ja vasta tuolloin, tuossa olosuhteissa, puhutaan siitä rauhavaltakunnasta. Se oli siis mikä tahansa tällainen ohimenevä ilmoitus, vaan Jumalan kuninkuus on kerran oleva vielä täydellisenä tuolla temppelivuorolla. Psalminkirjoittaja 48, jakeet 2-3. Suuri on Herra, suuresti ylistettävä. Hän, meidän Jumalamme, asuu kaupungissaan. Siis Jumala henki asuu Jerusalemissa. Hän ilmoitti sen jo tuon temppelin vihkimisoperaation yhdessä Salomolle, että hän on asettava oman nimensä asumaan tähän kaupunkiin ikuisesti. Eikä hän ole koskaan luopunut tästä ajatuksesta eikä määrästä minkään toisen uskonnon tai henkilön hyväksi. Hän asuu kaupungissaan pyhällä vuorellaan, kauniina kohoaa kaiken maan ilona pohjoisen puolella Sionin vuori, suuren kuninkaan kaupunki. Tuo Jerusalem, suuren kuninkaan kaupunki, se on myös meidän kevätristeilymme teema. Ja siellä varmasti nämäkin asiat tulee käsiteltyä useampaan otteeseen. Kaiken maan ilona, siis nyt Jumalan tarkoitus on, että Jerusalem olisi ja tulisi olemaan kaikkien kansojen tällainen keskipiste. Siksi siellä on myös tuo kaikkien kansojen kirkko. Jeesus sanoi aikanaan, että tämä temppeli on tarkoitettu kaikkien kansojen rukoushuoneeksi, ja te, fariseukset, kirjanoppineet, saddukeukset, temppelin rahavaihtajat, te olette tehneet siitä ryöverien luolan. Ja muistamme, miten hän pyhässä hengessä, ehkä vaikea väärä sanoa vihaa, mutta kuitenkin hän ajoi nuo temppelin rahavaihtajat pois ja kaatoi heidän pöytänsä. Sitten tulee tämä vastakkainasettelu. Sielun vihollinen on myös sitä mieltä, että tuo kaupunki kuuluukin sille. Tämä Jesaja 14, 12, 13. Tässä tämä kuvaus liittyy myös siihen, josta Jeesus itse mainitsi, että näin sielun vihollisen satan lankeavan alas taivasta kuin salama. Kuinka olet taivaalta pudonnut sinä koin tähti, aamuruskon poika? Kuinka oletkaan maahan syösty, sinä kansojen valtias? Sinä sanoit sydämessäsi, minä nousen taivaaseen. Minä korotan istuimeni Jumalan tähtiä korkeimmalle ja istun kokoontumisvuorelle perimmäiseen Pohjolaan tai oikeastaan pohjoisen puolelle.
tämä perimmäinen Pohjola, se ehkä hivelee meidän suomalaisten itsetuntoa, mutta hebrealainen alkuteksti määrittelee sen olevan pohjoisen puolella, tarkoittaen, kun sitä katsellaan Jerusalemin alakaupungista, niin temppelivuori nousi todellakin pohjoisen puolelle, ja sitä sanotaan kokoontumisvuoreksi. Se on siis jotakin sellaista, jota sielun vihollinen haluaa, jossa haluaa koota itselleen ja omille kannattajilleen ja kansoilleen. Aivan samoin kuin Jumala on määritellyt tuon vuoren temppelin itselleen ikuiseksi asuinpaikaksi. Jesaja 25:6-8. Herra Sebaot valmistaa tällä vuorella kaikille kansoille pidot. Tässä viittaan taas, uskon, että tässä viittaa sama, jossa Jesaja 5, anteeksi, toinen luku 2-5 mainitsee tuosta, kaikki kansat tulevat kokoontumaan ja vaeltamaan kohti Jaakobin Jumalan asuinsijoja ja etsimään totuutta Jerusalemista, sillä sieltä lähtee laki. Ja Herra Sebaot tulee valmistamaan tällä vuodella kaikille kansoille pidot. Nyt liikutaan 1000-vuotisen valtakunnan näkymissä. Vasta silloin on mahdollista, että kaikki kansat kokoontuvat kohti Jerusalemia. Mainitsihan profeetta, että ne vaeltavat sinne joka vuosi lehtimään ja juhlille ympäri maailmaa. Ja hän hävittää tällä vuorella verhon, joka verhoaa kaikkia kansoja, ja peiton, joka peittää kaikkia kansakuntia. Mikä tuo peite on? Se on se, mikä erottaa nuo ihmiset Jumalan tahdon tuntemisesta. Se on se peite, joka erottaa tällä hetkellä valtaosan Israelin kansaa ymmärtämästä, että heidän messiansa on jo tullut. Se on se peite, joka on vielä Jesajan mukaan heidän silmillään, josta myös Jeesus sanoi, josta Paavali mainitsi. Tällä hetkellä heillä on vielä tuo peite silmillään, he eivät tunnistaneet häntä, jonka levistivät. Ja sama peite on tällä hetkellä valtaosan ihmiskuntaa silmien edessä. He eivät ymmärrä, eivätkä näe, mikä on Jumalan tahto, mistä löytyy pelastus. Ei kukaan tule isän tykö paitsi minun kauttani, sanoi Jeesus. Ei siis ole muuta tietä tulla iankaikkiseen Jumalan yhteyteen, saada iankaikkinen elämä kuin Jeesuksen sovitustyö. Tällä hetkellä valtaosa ihmiskunnasta hylkää tämän ajatuksen. Maailman 3000 eri uskontoa ovat keskittyneet ennemminkin omien jumaliensa, Raamattu mainitsee, puhuu niistä epäjumalina, niiden palvomiseen ja jonkinlaisen totuuden etsimisen sitä kautta. Mutta aikanaan tuo verho tulee poistumaan kaikkien kansojen silmien edestä. Ja tässä varmasti ollaan 1000-vuotisen valtakunnan maisemissa, mutta kuinka paljon täytyy tapahtua vielä täällä fyysisesti täällä maan päällä ennen kuin tämä on mahdollista. Mainitaan myös kaikki kansat, jotka tulevat vaeltamaan, kaikki pakanakansat, jotka tulevat vaeltamaan kohti Jerusalemia, Jaakobin Jumalaa, sillä Jerusalemista lähtee laki ja Herran sana. Tämä koskee myös islamilaisia kansoja. Kuinka paljon täytyy tapahtua ennen kuin sellainen herätys tai sellaiset globaalit hengelliset mullistukset kohtaavat tuota ihmiskuntaa, islamilaista ihmiskuntaa, että he hylkäävät Allahinsa, Muhammedinsa, Koranin ja kääntyvät etsimään totuutta Jerusalemista, Jaakobin Jumalalta. Tällä hetkellä ajatus tuntuu mahdottomalta. Se tuntuu jopa, tekisi mieli sanoa, uskomattomalta. Ei sellainen voi toteutua. Raamattu sanoo, että aikanaan se tulee olemaan totta.
en lähde analysoimaan ilmestyskirjassa kuvattuja tapahtumia sen enempää, mutta kun ja jo ne kaikki ovat toteutuneet, niin koko tämän maanpiirin yllä on tapahtunut niin suunnattomia mullistuksia ja hengellisiä uudelleenarviointeja, että varmasti silloin myös kaikkien ihmisten silmät aukenevat, kun hän tulee kirkkaudessaan ja kaikki kansat saavat nähdä hänet. Mutta ei varmastikaan ennen sitä. Siihen asti kansakunnat vaeltavat vielä tuo peite silmillään, niin kuin myös tapahtui Israelin kansan kohdalla. Joel 4, siitä jakeet 16 ja 17. Herra ärjyy Sionista, antaa äänensä kuulua Jerusalemista. Taivaat ja maa järkkyvät, mutta Herra on kansansa turva, Israelin lasten varustus. Te tulette tietämään, että minä olen Herra teidän Jumalanne, joka asuun Sionissa pyhällä vuorallani. Jerusalem on oleva pyhä, eivätkä muukalaiset kulje enää sen läpi. Tässä jotain sellaisia valtavia eskatologisia lopun aikoihin liittyviä tapahtumia, mutta ne kaikki liittyvät Jerusalemiin. Jerusalem on oleva sellainen kansojen sulatusuuni, jossa myös kaikki uskonnot tulevat aikanaan kohtaamaan toisensa. Kun mainitaan ilmestyskirjassa idän kuninkaat, niin jako tapahtuu vertikaalisesti siten, että Jerusalemista katsoen pohjoiseen, niin siitä kaikki itään olevat kansakunnat kokoontuvat aikanaan hyökkäämään kohti Jerusalemia juuri sillä Herran suurena päivänä, jolloin hän tulee myös alas ja tuhoaa nuo kansakunnat. Tämä erikoinen tapahtuma, tällainen fyysinen maininta näistä idän kuninkaista, niin se on tällä hetkellä jo totta. Vuonna 1995 taisi olla, siis noin 30 vuotta sitten, tai onko peräti enemmänkin, niin muodostettiin tällainen pieni ryhmittymä, johon kuuluivat Venäjä, Kiina, sitten siinä oli joitakin noita kauko-idän valtioita, Etelä-Korea, ja niitä oli 5 kappaletta. Ja tämä ryhmä kutsui itseään nimellä Shanghai 5 ryhmä. Ja tämä Shanghai 5 ryhmä on esiintynyt jo meidänkin mediassamme, televisiossa. Se on esiintynyt uutisissa, sanomalehtien sivuilla. Ja se on tällainen idän kuninkaiden yhteenliittymä. Siis, ei tietenkään tällä nimikkeellä meidän mediassa puhuta, vaan idän valtioliittymistä. Tällä hetkellä noin 5 valtiota ovat jo pieni osa, sillä siihen on liittynyt Intia, siellä on Iran mukana, Turkki on menossa sinne ja kaikki nuo Keski-Aasian islamilaiset valtiot. Oikeastaan noin kolmannes, melkein lähes 40% koko maapallon väestöstä, kaikki mitkä ovat Jerusalemista itäänpäin, kuuluvat jo tuohon valtioliittymään. Näin nopeasti, vain muutamassa vuosikymmenessä, 2000 vanha profetia näyttää meille, tämän päivän ihmisille, että tämäkin on jo mahdollista. Ja muistan oikein hyvin 50 vuotta sitten, kun törmäsin tähän ajatukseen 200 miljoonan sotilaan armeijasta. Ja tietenkin se suunta oli idän kuninkaat silloinkin. Niin oli yleinen ajatus, että vain Kiina pystyy mobilisoimaan tällaisen armeijan. Ja siinäkin vaadittaisiin silloin, että joka 10. kiinalainen vähintään olisi mukana siinä, tai joka 5. Ja tuntui aivan mahdottomalta. Tällä hetkellä tuohon valtioliittymään siihen kuuluu jo melkein 4 miljardia, 4 000 miljoonaa ihmistä. Ja sieltä poimitaan 200 miljoonan sotilaan joukko. Ei ole laisinkaan enää mahdoton ajatus.
näin pienellä aikavälillä niin me näemme tällaisten valtavien ilmestyskirjan lopun aikoihin liittyvien profetioiden toteutumisen olevan mahdollista. Ja kaikki tämä on tapahtunut tämän sukupolven aikana, joka on nähnyt Israelin valtion syntymisen uudelleen lähes 2000 hajannuksen jälkeen. Näitä asioita täytyisi ja pitäisi pyrkiä ajattelemaan laajana kokonaisuutena, eikä keskittyä vain johonkin pieneen osaan kutakin tapahtumaa, vaan ajattelemaan sitä valtavaa kokonaisuutta, jossa Jumalan tahto koko ihmiskuntaa kohden tulee aikanaan toteutumaan. Silloin me huomaamme yhtäkkiä, että me olemmekin jo todella lähellä näiden muidenkin Raamattuun kirjoittujen profetioiden toteutumista. Joel 4:20-21 jatkaa edelleen tästä samasta aiheesta. Mutta Juuda pysyy asuttuna iäti Jerusalem polvesta polveen. Minä julistan heidät puhtaiksi verivelasta, josta en ole heitä puhtaaksi julistanut. Herra on asuva Sionissa. Siis vasta silloin, kun he näkevät, Israelin kansa näkee hänen palavan öljyvuorelle. Sakaria 14, muistaakseni jae 5. He katsovat hänen, jonka ovat lävistäneet. He itkevät, he valittavat häntä ja he tunnistavat hänet. He tunnistavat hänet siksi, jonka he aikanaan lävistivät, tai heidän esi-isänsä. Kuitenkin Jeesuksen fyysinen paluu on oleva se merkki Israelin kansalle, että he huutavat avuksi hänen nimeään. Kun me luemme Sakaria, jolle näistä asioista on valtavasti ilmoitettu, Sakaria 13:8-9, nuo jakeet, jotka edeltävät juuri Jeesuksen fyysistä paluuta maan päälle, niin me huomaamme, että siellä puhutaan, että kaksi osaa tuosta kansasta tuhoutuu ja saa surmansa. Se on jotakin sellaista, mikä tuntuu aivan käsittämättömältä. Näin on käyvä koko maassa. Kaksi osaa siitä hävitetään ja saa surmansa. Mutta sen kolmannen osan hän vie tuleen, sulattaa ja koettelee heitä niin kuin kulta ja hopea koetellaan. Ja vasta tuo kolmas osa katsoo häneen, jonka ovat lävistäneet, ja tunnistaa hänet ja sanovat, Herra minun Jumalani. Ja silloin Jumala vastaa, se on minun kansani. Ja tämä liittyy, niin ikävää kuin onkin sanoa, vasta Kristuksen fyysisen paluun yhteyteen. Tiedän, että tämä on juutalaisille vaikea. Ja minullekin se oli tavattoman vaikeaa, kunnes aikanaan rovasti Risto Santalan kanssa sain tästä ihan henkilökohtaisesti keskustella myös tästä aiheesta. Ja hän sanoi, että kyllä rabbit ovat itse sitä mieltä, että tämä meillä on vielä edessämme. Tämä ei ole holokausti. Maa Israel ei ollut valtiona silloin syntynytkään vielä. Ja meidän on koettava vielä tämä, että kaksi kolmasosaa meistä tästä kansasta saa surmansa. Ja vasta se kolmasosa tunnistaa Messiaa. Vasta sen kolmannen osan silmien edestä otetaan tuo verho pois ja he katsovat häneen. Meidän ainakaan allekirjoittaneen tehtävä ei ole arvioida eikä kritisoida Jumalan päätöksiä. Ne on vain luettava niin kuin ne on meille ilmoitettu. Olen käynyt tämänkin sanankohdan niin monen hebrealaisen ja eri tekstilaitoksen läpi, että etsinyt sieltä mahdollisuutta, että se voisi tarkoittaa jotain muuta kuin fyysistä tuhoutumista. Mutta valitettavasti se kyllä tarkoittaa sitä. Jesaja ensimmäinen luku liittyy, tai Jesaja 1 ja 2 on tavattoman mielenkiintoisia asioita.
lukea tavallaan yhdessä, koska Jesaja aloittaa tavallaan tuolta kaukaa sieltä, mistä kaikki asiat ovat jo ennallaan. Ja sitten lähtee pikkuhiljaa purkamaan sitä. Aivan kun me luettaisiin Raamattua, niin kuin juutalaiset lukee sitä oikealta vasemmalle, niin tämäkin tavallaan sopisi sinne loppupäähän. Meillä se on Jesajan alkupäässä. Minä palautan sinun tuomarisi entiselleen. Jesaja 1:26-27. Ja neuvon antajasi sellaisiksi kuin ne alkujaan olivat. Sen jälkeen sinua, siis nyt puhutaan Jerusalemista, sen jälkeen sinua kutsutaan vanhurskauden linnaksi ja uskolliseksi kaupungiksi. Sion lunastetaan oikeudella ja sen kääntyneet vanhurskaudella, siis vain kääntyneet. Jälleen Jerusalem on oleva se kansojen kääntymisen, pelastumisen lähde. Miten se on niin vaikea hyväksyä, että 2000 vuotta sitten tämä tapahtui? Ja vieläkään se ei ole mennyt perille. Vieläkin valtaosa ihmiskunnasta ajattelee sen olevan myytti, sen olevan hallusinaatio. Opetuslapset ovat ehkä varastaneet, sotilaat nukkuivat. Kaikkea tällaista teoriaa esitetään, jotta saataisiin kumottua Kristuksen fyysinen ylösnousemus. Jos se pystytään kumoamaan, todistamaan, niin silloin Paavalin tavoin meidän uskomme on täysin turha. Me olemme kaikista ihmisistä surkuteltavimpia. Mutta jos hän todella on kuollut ja todella noussut ylös, niin silloin me olemme kaikista ihmisistä onnellisimpia, koska meidän uskomme on asettuu siihen, mitä hän on meidän puolestamme tehnyt. Ja hän on myös luvannut palata takaisin. Lunastaa koko ihmiskunnan. Kun Raamattu puhuu Kristuksen tulemuksesta, siinä on monta eri versiota, monta eri näköalaa. Ja hän, kaikki kansat saavat nähdä hänet, ja kuin salama leimahdus idästä länteen ja niin edelleen. Jotain sellaisia tapahtumia, jotka eivät tuon ajan kirjoittajalle ole mitenkään mahdollista edes ymmärtää. Eivät he voineet kuvitella esimerkiksi tämän päivän sosiaalista mediaa tai avaruustekniikkaa tai tietokonetekniikkaa, joka mahdollistaa minkä tahansa kuvan liikkumisen tai näkymisen silmänräpäyksessä jopa toisella puolella maapalloa. Nykyään se on kaikki mahdollista. Miten se olisi muuten voisi olla mahdollista, jos hän tulee Öljymäelle, että toisella puolella maapallolla hänet voitaisiin nähdä, muuta kuin tämän nykyisen valtavan tekniikan ansiosta. Tämä on vain eräs kuvailma siitä, miten tekniikka myös palvelee ilmestyskirjan ja Raamatun sanomaa Jeesuksen ilmestymisestä ja myöskin lopun aikojen tietyistä tuhovoimaisista tapahtumista, josta ilmestyskirja meille kertoo. Joka tapauksessa, niin tuolloin, kun Jumala palauttaa Israelin kansan tuomarit entiselleen, profeta Hosea mainitsi aikanaan hyvin tällaisen voimakkaan profetian, jossa hän toteaa, että sinä, puhuen Israelin kansalle, sinä et saa olla enää minun pappinani. Sinun päämiehesi julistavat Baalin oppeja, sinun tuomarisi ennustavat rahasta ja jakavat oikeutta väärin perustein. Sanayhteys ei ollut ihan tarkka, mutta asiayhteys kylläkin. Ja nyt Jumala haluaa aikanaan, kun vanhurskauden ja oikeuden ruhtinas itse palaa tuohon kaupunkiin, palauttaa ennalleen myös nämä asiat. Malakia, eräs viimeisistä, oikeastaan viimeisin ilmoitettu profeetta, sen jälkeen oli 400 vuotta hiljaista. Tapahtui paljon toki alueella, tuli Serubbabelin temppelit ja tuli roomalaisaika ja tuli makkabealaisaika ja kaikki tällaiset asiat. Mutta kuitenkin Malakia oli viimeinen profeetta ja hänen ilmoituksensa Israelin kansalle on hyvin puhutteleva.
3. luku ja siitä 3 ensimmäistä jaetta. Katso, minä lähetän sanan saattajani, eli tämä on hebrealaisessa Uudessa testamentissa Messias, Jeshua HaMashiach on tässä tämän sanansaattajan kohdalla. Ja hän raivaa tien minun eteeni, ja äkkiä tulee temppelinsä Herra, jota etsitte, siis Messias. Sitten on pilkku, liiton enkeli, jota te kaipaatte. Meidän RK-raamattumme on laittanut tähän hieman harhaanjohtavasti sanan ja väliin. Mä lähetin sinne kritiikkiä tästä asiasta, eikä ne mua kyllä kuuntele sen puoleen. Mutta kuitenkin mä sanoin, että ei tähän kuulu sana ja ollenkaan, vaan äkkiä tulee temppelinsä Herra, jota te etsitte, siis Messias pilkku, joka on siis tämä liiton enkeli, jota te kaipaatte. Katso, hän tulee, sanoi Herra Sebaot, mutta kuka kestää hänen tulemuksensa päivän ja kuka voi seistä horjumatta, kun hän ilmestyy? Sitten Malakia viittaa samaan, johon profeetta Sakaria, josta äsken teille mainitsin. Sillä hän on kuin kultasepän tuli, kuin pesijän saippua. Hän istuu ja sulattaa, puhdistaa hopean, puhdistaa Leevin pojat. Jalostaa heidät kuin kullan ja hopean, niin että he tuovat hänelle, Messialle, Jeesukselle, uhrilahjoja vanhuskaudessa. Tämä on Israelin kansan tulevaisuus. Vain sen 3. osan, joka siitä jää jäljelle. Se katsoo hänen, jonka ovat lävistäneet, ja se huutaa avuksi hänen nimeään. Ja tämä on suoraan identtinen profeetta Sakarian 13. luvun 8-9 jakeiden kanssa. Vasta silloin Israelin kansa tunnistaa hänet, ja vasta silloin heidän asemansa ennallistuu. Ja Jumala puhdistaa tuon verivelan, niin kuin hän mainitsi tuossa Joelin 4.21. Tuo verivelka on vielä Israelin kansan yllä. Paitsi messianiset juutalaiset pois lukien. He eivät tunnistaneet häntä, he antoivat hänet ristiinnaulittavaksi ja he saavat kantaa tuota verivelkaa siksi, että he aikanaan tuon messiansa hylkäsivät. On hieman tuskallista lukea ja ajatella samaan aikaan me rukoilemme Israelin kansan puolesta, me haluamme siunata heitä, meidän tehtävämme on lohduttaa ja julistaa rauhaa Jerusalemille, lohduttaa ja siunata hänen kansansa, sillä se on saanut kaksinkertaisesti synneistänsä, vielä se ei ole saanut kaksinkertaisesti synneistänsä. Siksi meidän tulee edelleenkin huomioida se, että tuo kansa on Jumalan silmäterä, hän on antanut sille erityisen tehtävän jalostaa ihmiskunta Jumalan sanalla. Ja juuri siksi, että he ovat siinä olleet äärimmäisen huolellisia, meillä on Raamattu. Meillä on Jumalan ennalta ilmoitettu tapahtumasarjat myös tulevista asioista. Se, että he eivät itse ottaneet vastaan tuota sanaa, niin he ovat siinä asemassaan aivan samalla tekisi mieli sanoa viivalla kuin kaikki ei-messiaaniset, eli kaikki pakanat. Heidän pelastumisensa ei riipu siitä, että he ovat juutalaisia ja heidän kauttaan olemme saaneet Raamatun, vaan heidän pelastuksensa on täsmälleen sama kuin kenen tahansa muunkin. Vain Jeesuksen Kristuksen sovitustyö hyväksymistä. Sen hyväksyminen kohdallaan on ihmisen pelastus. Ja tässä ei ole erotusta juutalaisen, eikä pakanan, eikä kreikkalaisen, eikä orjan, niin kuin Paavali asian ilmaisee. Kaikki ovat pelastuksen näkökulmasta samalla viivalla. Ei ole etuoikeutettua ryhmää,
joka voisi ajatella, että me pelastumme siksi, että olemme juutalaisia. Eikä ole kristittyä, joka voi sanoa, että minä pelastun omalla uskollani. Näitäkin olen tavannut tässä vuosikymmenien aikana, jotka ovat täysin vakuuttuneita siitä, että minun oma uskoni riittää, vaikka se olisikin kuinka vähäinen. Raamattu ei anna meille oikeutta puhua omalla uskolla pelastumisesta, vaan sillä uskolla, jonka Jeesus vaikuttaa, se pelastaa ihmisen. Tämä koskee myös juutalaisia. Mä luen tämän Sakarian, äsken katselimme Malakiaa, sillä hän on kuin kultasepän tuli, kuin pesiensä saippua. Hän istuu ja sulattaa, puhdistaa hopean, puhdistaa Leevin pojat, jalostaa heidät kuin kullan ja hopean, niin että he tuovat hänelle, Messialle, Jeesukselle, uhrilahjoja vanhurskaudessa. Uhrilahja on se, että tunnustaa hänet. Sakaria 13:8-9. Koko maassa käy näin, sanoo Herra. Kaksi osaa siitä hävitetään ja saa surmansa, mutta kolmas osa siitä jää jäljelle. Sen kolmannen osan minä vien tuleen. Minä puhdistan sen niin kuin hopea puhdistetaan ja koettelen sitä niin kuin kulta koetellaan. He huutavat avuksi minun nimeni, siis tuovat näitä uhrilahjoja. Ja minä vastaan heille ja minä sanon, se on minun kansani. Ja se sanoo, Herra on minun Jumalani. Ja tässä on puhujana Messias Jeesus Kristus, hebrealaisen Raamatun mukaan. Kuinka paljon meillä sitten on aikaa ja kuinka paljon me voimme ajatella, että näiden tapahtumien ja nykyhetken välillä on aikaa ja mitä kaikkea pitää vielä tapahtua. Kun mä luen teille tämän Jesaja toisen, sitten nämä 5 ensimmäistä jaetta, ja verratkaa ja vertaamme sitä nyt tähän nykyaikaan. Meillä nykyaikana tämä päivä kristittyjen, nimikristittyjen ja kristittyjen kansojen lukumäärä vaihtelee 2,3-2,5 miljardia, siis 2300-2500 miljoonaa. Muslimeja on noin 2000 miljoonaa, ja sitten tulee paljon muita vielä perässä. Niin kuinka paljon meillä on aikaa ja mahdollisuuksia saada evankeliumin sanoma levitettyä näille ihmisille, niin että olosuhde, josta Jesaja kirjoittaa, toteutuu. Päivien lopulla, se on ainakin selkeä asia, että Jesaja hyppää suoraan sinne Jumalan Herran päivän viimeisiin tapahtumiin. Eli päivien lopulla ei tarkoita maailman loppua, vaan tämän maailman ajan loppua, jonka jälkeen alkaa 1000-vuotinen valtakunta. Päivien lopulla on Herran temppelin vuori. Nyt ollaan taas tässä samassa Jerusalemissa temppelivuorolla. Se olisi seisova lujana ylimpänä vuorista, kukkuloista korkeimpana, ja kaikki kansat virtaavat sinne. Monet kansat lähtevät liikkeelle sanoen, tulkaa, nouskaamme Herran vuorelle. Jaakobin Jumalan huoneeseen. Menkääpä sanomaan tämän päivän muslimille, että tulee aika, jolloin te lähdette etsimään totuutta Israelin Jumalalta, Jaakobin Jumalalta, Jerusalemista. Tällä hetkellä se voisi olla hyvinkin tuhoisa. Jaakobin Jumalan huoneeseen, että hän opettaisi meille teitään ja että me vaeltaisimme hänen polkujaan. Siis nyt myös Israelia ympäröivät pakana kansat, ei juutalaiset kansat, toteavat näin, että tällainen olosuhde tulee olemaan joskus oikea. Israelia ympäröi tällä hetkellä vain islamilaisia kansoja. Siis nämäkin kansat lähtevät liikkeelle etsimään totuutta Jerusalemista, Jaakobin Jumalan huoneesta. Sitten todetaan vielä, Sionista lähtee opetusta, Jerusalemista Herran sana. Tämä tuntuu aivan vaikealta ymmärtää tällä hetkellä. Miten tällainen voisi joskus toteutua? Ei se meidän tämänhetkisten näköalojemme mukaan oikeastaan olekaan mahdollista.
mutta se tulee olemaan totta eräänä päivänä, koska Jumala on se meille sanassaan ilmoittanut. Tämä on myös eräs niistä vielä toteutumattomista profetioista, joita on noin runsas 150 Raamatussa jäljellä. Ja tähän liittyviä tapahtumia, niitä on useita rinnakkaistapahtumia, jotka liittyvät tähän saman asiaan. Minkälaisia mullistuksia täällä maan päällä täytyy tapahtua, jotta tämä olisi mahdollista? Jotta Egypti, Jordania, Libanon, Irak, Syyria, nämä kaikki valtiot lähtisivät, vaikka vain pelkästään nämä puoli tusinaa Israelia ympäröivää arabivaltiota, jotta ne lähtisivät yhtäkkiä vaeltamaan, etsimään totuutta Jaakobin Jumalan huoneesta. Liittyykö siihen evankeliumin levittäminen? Se on välttämätöntä, mutta kyllä siihen täytyy liittyä myös niitä tapahtumia, jotka vielä odottavat ilmestyskirjassa täyttymistä. Koska muutoin tämä tuntuisi niin kuin mahdottomalta ajatella. Ja puhutaan kuitenkin kaikista kansoista. Kaikista islamilaisista kansoista, heitä on Indonesiassa asti ja Keski-Aasiassa, jopa tuolla eteläisessä Amerikassa löytyy ja Afrikassa löytyy heidän kannattajia. Kaikkien näiden evankeliointi ja se evankelioinnin seurauksen tällaiset tapahtumat tuntuisi kristikunnan tämänhetkisen kapasiteetin valossa lähes mahdottomalta. Koska kristikunnan kapasiteetti evankeliumin julistamisen suhteen näyttää olevan pikemminkin lasku kuin noususuunnassa. Sen sijaan, jos tapahtuu tällainen valtava Jumalan hengen vuodatus, jota nyt olemme Asburusta nähneet tuolta Yhdysvalloista, niin silloin tietysti asetelmat muuttuvat. Mutta joka tapauksessa tällaisten tapahtumien yhteen saattaminen ajallisesti ei tuntuisi olevan minkään yhden tai kahden vuoden projekti, vaan huomattavasti laajempi tapahtuma, ajallisesti laajempi tapahtuma. Kun itse olen tällainen pragmaatikko, jonka aina täytyy etsiä asioista tällainen käytännön puoli, miten nämä voisi toteutua, miten se olisi mahdollista. Ja kuitenkin mä uskon ja luotan 100% siihen, mitä Jumalan sanassa on kirjoittanut, niin jotenkin kuitenkin tämä sisäänrakennettu logiikka, se vaatii asettamaan ja antamaan näille tapahtumille enemmän aikaa kuin vain muutaman lähivuoden tapahtuma. Toisaalta me olemme nähneet viimeisen vuosien aikana Jumalan profetioiden toteutumisen kiipeivän kuin Eiffel-torni ylöspäin. Eli kyllä hänelle on kaikki mahdollista. Ja silloin tietenkin tällainen pragmaatikko vain löytyy nöyrästi kumartamaan ja sanomaan, että olin hieman ehkä liian varovainen näissä asioissa. Mutta mä kerron vain teille sen, miten mä itse nämä asiat ymmärrän ja koen. Vasta tuolloin, kun oikeastaan, anteeksi, tässä vielä tämän Sakaria 14.16, kun olemme katselleet noin kuvainnollisesti kaikkien kansojen suuntautumista Jerusalemia kohtaan, niin kuin Sakaria ilmaisee, ne hyökkäävät sitä kohtaan ja kaatuvat ja kompastuvat tuohon Jerusalemin kallioon, niin sen jälkeen profeetta ilmoittaa näin, Sakaria 14.16, mutta kaikki jäljelle jääneet niistä kansoista. Siis nyt on täytynyt tapahtua jotakin tavattoman suurta ja mullistavaa. Ensin ollaan Jerusalemia vastaan, sitten tapahtui jotain hirvittävää, koska kaikki jäljelle jääneet niistä kansoista, jotka hyökkäsivät Jerusalemia vastaan, kulkevat vuosi vuodelta sinne ylös kumartamaan kuningasta Herraa Sebaotia. Siis tällaiset asiat me luetaan Raamatusta vain, tekisi minulle sanoa aivan kuin ohimennen, mutta pysähdytään ajattelemaan, mitä kaikkea valtavaa tämä sanoma pitää sisällään. Tähän täytyy sisältyä näiden sanojen ja jakeiden väliin tavattoman suuria mullistavia tapahtumia. Ensin hyökätään Jerusalemia vastaan, tavoitteena kukistaa se. Sitten tapahtui jotakin valtavaa,
jonka seurauksena kaikki nuo hyökkäävät kansakunnat yhtäkkiä tajuavat jotakin ja lähtevät etsimään Jumalan tahtoa, opetusta Sionista, Jaakobin Jumalan huoneesta, siitä, jonka he olivat valmiit tuhoamaan. Ja sitten mainitaan tämä valtava asia. Hän ratkaisee kansakuntien riidat. Hän jakaa oikeutta monille kansoille. Miekat taotaan auran teriksi ja keihäät vesuriksi. Kansa ei nosta miekkaa kansaa vastaan, eivätkä ne enää opettele sotimaan. Silloin puhutaan siitä rauhavaltakunnasta. Rauhavaltakuntana ei synny siten, että kaikki kansakunnat pakottavat Israelin antamaan puolet maastaan palestinalaisille valtiolle ja Jerusalemista puolet sen pääkaupungiksi ja kuvitella, että sitten tulee rauha, koska siihen juutalaiset eivät ikinä tule suostumaan. Se ei synny rauha myöskään siten, että sinne rakennetaan kolmas temppeli, ensin uhrialtari ja aloitetaan vanha testamentilliset uhritoimitukset, niin kuin Daniel 9:27 sanoo. Eikä se synny sillä tavalla, että rakennetaan sen alttarin jälkeen vielä temppelikin. Ja aletaan siellä palvomaan vanhatestamentillisten uhrien avulla Jumalaa kuvitellen, että me saavutamme näin jälleen Jumalan suosion. Hänen suosionsa saavutettiin 2000 vuotta sitten yhdellä ainoalla uhrilla Golgatan keskimmäisellä ristillä. Ja siihen ei ole muutosta. Eikä sitä voida ylittää eikä sivuttaa millään tavoin. Ja vasta kun Antikristus astuu tuohon temppeliin ja määrää, että häntä vain tullaan palvomaan ja uhraamiset tulee suuntautua vain hänelle yksilleen, eli hänen taustavoimalle ja sielun viholliselle, juutalaiset heräävät ymmärtämään, että nyt oli jotakin, jossa tehtiin väärin. Ja siitä eteenpäin sitten alkaa tuo Jaakobin ahdistus, eli 3,5 viimeistä vuotta. Ja sen jälkeen ja siihen liittyvät profetiat, 2 osaa kansasta hävitetä ja saa surmansa ja niin edelleen. Ja tuo Sakaria 14:5, jossa kuvataan Kristuksen fyysistä paluuta. Hän palaa öljyvuorelle. Ja tämä kaikkein siunaavin jae siinä lopussa. Ja kaikki pyhät hänen kanssaan. Nämä pyhät eivät ole enkeleitä, he ovat ylös temmattu seurakunta, joka palaa hänen kanssaan hallitsemaan tuo 1000 vuotta, niin kuin apostoli sanoo sen. Se on se meidän näkymme tuonne 1000-vuotiseen valtakuntaan. Tuossa viimeisessä kirjassa olen kirjoittanut siitäkin kauemmaksi olevia tapahtumia, mitä tapahtui suuren valkean valtaistuimen tuomion jälkeen Uudessa Jerusalemissa ja niin edelleen ja niin edelleen. Ne ovat tapahtumia, jotka ovat seurausta siitä, että me olemme kerran ottaneet Kristuksen vastaan elämäämme ja saamme hallita hänen kanssaan nuo 1000 vuotta, niin kuin Raamattu meille sanoo. Ja sen jälkeen vasta ratkeaa Israel ja Palestina kysymys. Ei se ratkea täällä ajassa sillä tavalla, että kansakunnat pakottavat ja yrittävät pakottaa Israelia toimimaan tietyllä tavalla omien ehtojensa mukaan. Vaan se tapahtuu siten, miten Jumala on ilmoittanut tämän asian ennalta. Hesekiel 47, siitä jakeet 21 ja 23. Tämä on Jumalan tiekartta kahden valtion malliin. Ei siis sellaista ole koskaan olemaan, mutta hän ratkaisee. Ja on ilmoittanut ennalta jo, miten tämä palestinalaiskysymys, heitä on siellä tällä hetkellä 5 miljoonaa, juutalaisia on lähes 8 miljoonaa. Eivät nuo palestinalaiset sieltä mihinkään lähde. He ovat yhtä lailla siellä kuin juutalaisetkin ovat siellä. Mutta heidän tavoitteensa sulautuvat yhteen siten, miten Jumala on ne asiat ilmoittanut. Jakakaa tämä maa keskenänne Israelin heimojen kesken. Arpokaa se perintö osaksi itsellenne ja muukalaisille. Siis ei israelilaisille, vaan muukalaisille, jotka asuvat keskuudessanne ja ovat synnyttäneet lapsia keskuudessanne. Pitäkää heitä samanarvoisina kuin maassa syntyneitä israelaisia
ja saakoot he teidän kanssanne arvalla perintöosan Israelin heimojen keskuudessa. Minkä heimon alueella muukalainen asuu, siitä antakaa hänelle perintöosa, sanoo Herra, Herra, hebrealaksi Adonai ja Elohim, eli isä ja poika puhuvat näin. Tämä on kahden valtion mallin ratkaisu. Jumalan ilmoitus, miten asiat tulevat aikanaan olemaan. Miten ne ratkeavat siten, että hänen tahtonsa tapahtuu ja myöskin viha ja vihanpito lakkaa. Ei Jumala vihaa näitä palestinalaisia. Eikä hän vihaa iranilaisiakaan. Se, mitä hän vihaa, on se, mikä erottaa nuo ihmiset hänen tahtonsa tuntemisesta. Jeesuksen sovitustyö ja sitä kautta iankaikkinen elämä. Vain silloin, sen jälkeen, kun tämä tajutaan, kaikki kansat lähtevät ylös kohti Jerusalemia, viettämään lehtimajajuhlaa, etsimään opetusta Jaakobin Jumalan huoneesta. Se on Jumalan ratkaisu sille, mitä ihmiskunta tänään yrittää toteuttaa, mutta eivät tule onnistumaan. Siksi, että se on sanassa määritelty aivan toisin tavoin. Siksi meidän kristittyjen tulee olla huolellisia, kun me arvioimme asioita, ei niinkään miten meidän poliittiset päättäjämme, miten kansakuntien johtajat niitä arvioivat, vaan nimenomaan miten Jumala sanassaan arvioi nämä asiat ja on ne meille ilmoittanut. Nämä ovat peruuttamatonta Jumalan ilmoitusta ja se koskee kaikkia kansoja. Ja tämä ilmoitus tulisi saada kaikkien kansojen tietoon. Kaikille on tällä hetkellä mahdollista lukea Raamattua. Se ilmestyy myös islamilaisilla murteilla, eli kielimurteilla. Mutta se, että kuinka vakavasti Jumalan sana otetaan, niin se on tietysti toinen asia. Ei Jumala pakota ketään uskomaan itsensä. Ei Jeesus pakottanut ketään ottamaan vastaan pelastussanomaa. Eivätkä apostolit pakottaneet ketään. Meille on annettu tämä valinnanvapaus. Ja se on se meidän ongelmamme ollut alusta asti, niin syntin lankemuksesta asti kuin koko ihmiskunnan historian aikana sen jälkeen. Me saamme valita, suuri osa ihmiskunnasta on valinnut väärin. Mutta kaikilla on mahdollisuus valita oikein. Joka ikinen ihminen on tässä samanarvoinen toistensa kanssa. Siksi meidän kristittyjen tehtävä, minä puhun uudesti syntyneistä kristityistä. Meidän tehtävämme on siunata Israelia, eikä meidän tarvitse tässä kohden lähteä sille poliittiselle linjalle, että me hyväksyisimme automaattisesti kaiken, mitä he tekevät. Siitä ei ole kysymys. Ei Jumalakaan hyväksy kaikkea, mitä he tekevät. Hän on kuitenkin valinnut tuon kansan tiettyjen tapahtumien todistajaksi ja vielä myöskin evankeliumin levittämisen kohteeksi, välikappaleeksi. Sen jälkeen, kun seurakunta on täältä otettu tuuliin ja pilviin. Sen jälkeen tuo valtikka, evankeliumin levittämisen valtikka, siirtyy näille 144 000 juutalaiselle, joiden otsaan on painettu Jumala, elävä Jumalan sinetti. Ja he lähtevät jatkamaan siitä, mihin se seurakunnalta jäi. Milloin tuo tapahtuma on? En lähde arvioimaan, mutta jossain vaiheessa tulevaisuutta se on. Me emme sitä enää tule näkemään, koska me uudesti syntyneet kristityt, me olemme silloin tuolla taivaan saleissa, ehkä sieltä alaspäin katsoen näemme, mitä tapahtuu, mutta kuitenkin se on meidän vaikutusvallastamme jo silloin pois. Mutta meidän vaikutusvaltamme tällä hetkellä on pitää esillä hyvää sanomaa hänestä, hyvää sanomaa pelastajasta ja pelastuksesta. Ja siunata Israelia, ei kirota sitä, vaan siunata ja lohduttaa, niin kuin Jesaja 40 siinä alussa mainitsee. Mä pyydänkin teitä, ystävät, nousemaan ylös kanssani ja yhtymään siunaamaan Israelia. Tämä meidän tuntemamme Aaronin siunaus saa olla siinä
meitä johtamassa. Herra, siunatkoon sinua, Israel, ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja antakoon sinulle rauhan. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Aamen. Kiitoksia, kun jaksoit olla mukana. Taisi olla ensimmäinen kerta, kun menin yhden sanan sekaisin tuossa Israelin siunaamisessa. Olen varmaan 1000 kertaa lausunut. Kiitoksia, jaksoitte nyt olla mukana ja seurata tätä. Ehkä tämä oli monelle jotain uuttakin. Koin ainakin voimakkaasti sydämessäni, että tästä minun täytyy ja näistä asioista tänään teille puhua.